voida mennä millään limpparilla. Se on finaali, ymmärrätkö ihminen? Finaali! Ai jumalauta, finaalissa! Kun finaali päätös summeri soi, niin me tehdään se. Oletteko te mukana? Me lähdettiin hakemaan MM-kultaa ja nyt me otetaan se, mikä meille kuuluu. Saku, hei. Ootko sä messissä? Mä oon teistä perkaleen ylpeä. Kurre tarjoaa seuraavan kierroksen. The team! You guys is number one, okay? So what is the goal today? Maailmanmestaruus! Maailmanmestaruus! Let's go out there and get it!